No niin, Aku. Minne me ollaan tänään menossa? Tänään tehdään retki lentokentän Alepalle. Se on Jep. Kuin pitkällä se on? Mitä käynyt? Joku 4 kilsaa. 5 kilsaa. Vähintään. Se on vitun kolmannen reissu. Koitetaan tehdä videomatkalta. Tää on niinku... Murtovarkaat menee kauppaan. Vitu hyvä. Meillä on vielä OG-murtovarkaat täällä. Ei kun puuttuu chili. Valtio imas sen murtovarkaan mukaan. Mitä? Murtovarkaat! Missä mennään? Mikä tää on? Varmaan puolesvälis, melkein puolesvälis kai matkaa. Se on vittu koomaa niin helvetisti. Joo, jossain päin. Ei mitään kerro. No nyt päästiin tänne lentokentälle, mut... Ah, ei mitään, me löydettiin. Luultiin, että me oltiin hukas, mut me ollaan oikeassa paikassa. Ruokahallussa, reppu täynnä safkaa. Mä otin banaani. Näillä mennään. Nyt pitää enää varulla himaa, toivottavasti tulee muutama klippi lisää. Tulee murtomonde. Soita mulle kassu paleen, please. Diabetes kokista. Jep, on diabetes. Ja ei diabetes. Terve ihminen. Jep. Snack. Kelaa, me käytiin kaupas. Vitu hyvä. Aivan puhelin. Kyllä.
Käytiin kaupassa. Nyt ollaan koton. Koti on tässä. Ja sen semmoista. Mä en muista puheet makan takapihaa. Murtovarkaat käy lausumassa muistopuheen. Ai niin, Markus Lipiäinen. Jep. Hei hei Lipiäinen. Jep. Oikees paras äijä ja ystävä oikeesti. Oikeesti, mitä se vanhemmatkin oikeesti selvii tuolla? Sä olen nukkuu sikeen. Jep, mua alkaa oikeesti vähän itkettää, mennään nyt. Tämä saa olla vitusten katsojia. Matkamme on päätteessä. Pitää mennä kotiin safkaa ja tekee tää video. Jep. Kauppareissu onnistu. Murtovarkaat are happy. Murtovarkaat 1, nälkä 0. Jep. Jep. Mut kyllä. Kyllä. Jep. Öitä. Öitä. Se on mun kamera!